get ready. I'm at the bottom of the sea. Kaksi kymmentä viisi. En ole salailut, mä oon Jose Mourinho-fani. Mourinho haluaa voittaa. Ja meidän tasolle se pitää olla voittamisesta itse asiassa, miesten tasolle. Että mä tiedän, että mulla ei ole mitään, niin kuin, mitään maineita, mä kehitän pelaajat, mutta mä oon valmentunut monta pelaajat, jotka on lähtenyt ulkomaille. On myöskin antanut debuutin monella nuorille pelaajalle, joka on mennyt hyvin eteenpäin niiden uralla. Ja varmasti aika monta myöskin maajoukkuepelejä tällä hetkellä, tai joka on jopa lopettanutkin, joka on ollut mun valmennuksessa. Että en ole pärjännyt niin sanottu huonosti näissä niin sanottu kehitysasioissa. Mutta kuitenkin tällä tasolla, tämä ei ole junnutaso, me ollaan liigassa, ja ainoa mitä merkitsee on tulokset, lopun lopuksi. 25 times. Pelijälle pitää olla se nälkä. Melkein kuka tahansa valmentaja, jos näkee, että peli on nälkä ja haluaa kehittyä ja haluaa tehdä asiat oikein, se auttaa se 100% loppuun asti, koko ajan. Mutta jos on pelaajia, joilla ei ole sitä 100% halu menestyä, parantua, kehittyä, miksi valmentaja vie oma aika pois muista pelaajista toiselle pelaajalle, joka ei ole se sama halu? Meillä on sellainen sanonta englanniksi, että it's not how well you coach, it's how well the players learn. Jotkut pelaajat tarvitsevat kunnon potku perseeseen, ja se on kylmä totuus, ja joku tarvii sitten olkapaa sitten ja tarvii isällinen niin kuin puhe. Now we should be talking! Yeah, yeah.